Morjens! Pitkästä aikaa taas. Oh, mitäs tästä nyt sitten kertois? Taisi olla kolmas penkkireeni kuuden päivän sisällä. Sunnuntaina se kisa siellä 2.15. Tiistaina pinnolta 2.30. Tänään rinnasta 2.30. Kiitokset Nyssölän voimakkaille veljeksille marmistuksesta ja tietystikin tälle sulokkaalle vaimokkeelleni Niinalle. Rintaan sattuu suoraan sanottuna. Kyllähän se nyt repii ja sattuu, kun se on vähän venähtänyt tossa viime sunnuntaina siellä kisoissa, niin onhan se ihan selvää, että se ilmoittelee itsestään. Tyhmää tää on kipulääkkeellä reenata, mutta Tätä tää nyt on. 2.30 tosiaan. Ei mitään pysäytystä, tanko piti olla vinossa. Kontrollia tuntuu olevan ihan hyvin tuohon tankoon kyllä, että pystyy sen laskemaan sille aavistuksen nätimmin kuin normaalisti. Ja muutenkin se sujahti kyllä aika kovaa, oman tuntuman mukaan aika kovaa tuolta rinnalta ylöspäin. Mutta mitään pysäytystä ei ollut ja ei mikään kisanosto todellakaan. Et oli kyllä niinku jännä kakka perseessä koko ajan, kun lähdin nostaa sitä. Ei sitä nyt oikein kehumaan pysty sitä nostoon, mutta tuli pahan tehtyä nyt, että kyllä tässä niinku oikeesti, niin kuin mä sanoin tuossa noin, tuntuis, että voimaa ja sellaista varmuutta olisi. Mut joutuu niinku koko aika pitää vähän ohjaksista kiinni, että ei niinku laske kaikkea ulos, kun tää on, paikat menee rikki ja nyt joudutaan varomaan ja tehdä niinku varoen sitä kuntoa. Hullu hommahan tää on nyt tässä, kun vähän vauriota on jo syntynyt ja siltikin vaan väännetään. Se on oikeesti, tää on ihan, sanotaan 80% varmuudella jostain paukahtaa ihan muutaman viikon sisällä. Tai sitten, jos ei paukaida, mä pistän loton vetämään ja musta tulee miljonääri. Tää on ihan oikeesti, tää on tyhmä homma, mutta kun mä oon nyt tän päättänyt, että tää tehdään, niin tää tehdään. Seuraavaksi olisi pinnapenkkiä. Taas mennään ylöspäin. Pitäis työntää 235. 235 pitäis työntää seuraavaksi. Ja siitä sitten taas rinnalta se 235. Koitetaan nyt mennä hissun kissun ylöspäin ja varoa mahdollisimman paljon tuota rintaa. Vaikka mahdotontahan se nyt on. Lihashuoltoa ja sellaista. Ei tässä nyt oikeastaan ole mitään sellaisia jippokonsteja, mitä sille voisi tehdä. Laserhoito on tietysti nyt väärin käydä hakemassa, että jos se vähän auttaisi sitten. Se sattuu tosi paljon, kun laskee niin kuin alaspäin rintaan niin kuin tangon. Se venytys sattuu tosi paljon. Mutta siitä kun lähtee työntämään ylöspäin, niin se ei satu. Ei tää ensimmäinen kerta, kun näin on. Tuo rinta on mennyt ja mä kyllä suurin piirtein tiedän, miten sitä pitäisi varoa, mutta kun mä varon sitä, niin sellaiset nostot ei mene kisoissa läpi. Se on ihan selvä. Vasempaa kyynärpäähän sattui kanssa aika kovasti. Mutta se nyt kuuluu juttuun sekin. Harmi, kun ei todellakaan tullut kuvattua. Oli oikeesti niin kova jännitys. Jännityspelko tavallaan tuolla takaraivossa, että en olisi välttämättä halunnut sitten ikuistaa sitä hetkeä, kun rinta repsahtaa. Mutta ei repsahtanut. Positiivisuutta tähän viikonlopun alkuun. Ei tässä tämän kummempia. Ollaan ihmiset kuulolle ja kattokaa, nyt on ainakin katsottavaa heti, kun vaan uskalletaan ruveta videoimaan näitä nostoja. Että nyt sit seuraavaksi mennään jo 2-3-5 ja siinä on rautaa jo näille käsille ihan kiitettävästi. Ihan kiitettävästi. Toivottavasti saadaan kunto tehtyä, mitään ei rikota ja mestaruus napattua.
pitäkää ihmiset peukkuja. Nyt jos koskaan sitä niin kuin tavallaan sitä ylimääräistä eforttia ja tsemppiä niin kuin tarvitaan. Kädet ristiin, ettei mitään pamahtele tai räjähtele tuolla rintaosastolla tai missään muuallakaan. Koitetaan kovasti nyt reffailla Paavon kanssa lihashuollon merkeissä ja koitan sieltä utsia vähän apuja lihashuollon mukaan. Koitetaan nyt vähän elää tässä. Kyllä itselläkin halua olisi vaikka muille jakaa, mutta suoritus on mitä on. Älkää ihmiset pettykö, jos ei mestaruutta välttämättä tule, mutta nämä on nämä kortit ja näillä pelataan. Pallu kiittää kuittaa. Seuraavaan kertaan. Goodbye. Pitäkää hauska loppu. Viikonloppu siis. Adieu.